Moikka! Mä oon Nipsu. Ja mä oon Jossu. Ja tää on Nipsun ja Jossun neuleaiheinen YouTube-kanava. Tervetuloa seuraa meidän käsityöjuttuja. Joo. Mennään ihan semmoisella perinteisellä kaavalla. Eli meillä on täällä muutama valmistunut työ. Sitten on vähän keskeneräisiä ja paljon kaikkia suunnitelmia. Niin, meillä on kaikkia uusia tuulia tulossa. Joo. Haluatko sä aloittaa vai aloitanko mä? Jos sä vaikka aloitat siitä, kun sulla on siinä Joo. sopivasti vieressä. Aloitetaan vaikka ihan ekana tästä mun päällä olevasta. Tää ei ole nyt ihan, tästä on siis yli vuosi kun tää on valmistunut. Et mä en ihan hirveästi muista tästä tämän tekemisestä siis. Tää on siis Petit Critin April Cardigan. Ja tää on itse asiassa ollut ihan mun yksi lemppari neuletakeista. Tää ei ole kovin pitkä. Mä sen verran nousen, että näkee, mutta tää menee kivasti tämmöisten mekkojen kanssa. Se on ihana pehmeä. Juu, ja tässä on siis lankana toi Sadness Gardenin Sunday. Mä en muista, ja oliko... mohairi. Juu, ja Sadness Gardenin mohairi. Joo, kyllä. Joo. Ja siis mä rupesin miettimään tässä, että mä en muista, mistä mä tän langan, onko mä tilannut vai ostanut? Me ostettiin nämä langat Jyväskylän Titityystä. Ostettiinko? Yhdessä käytiin hakeessa. No kun mä mietin sitä, kun tähän on vuosi sitten keväällä mä tän tein. Taikka me tehtiin. Kun me tehdään aina samoja aika paljon, joo, samoja tuotteita, joo. Ja mä en tosiaan muista, mutta joo, Titityystä. Titityystä me haettiin, joo. Me haettiin kahta eri väriä, mikä meille sopisi. Ja itse asiassa tää oli kyllä aika hyvä osuva väri. Joo. Mä en muista, olisiko tämän värin nimi ollut Kitti tai jotain, en ole ihan 100 varma. En ole ihan 100 varma. Mutta ei sillä nyt. Ei ole niin tämmönen luonnevaalea. Joo. Ja siis muistan ainakin, että toi on helppo tehdä. Se on aika Millaisia mun mielestä se on aika helppoa, että ensimmäinen tätä neulejuttua tai tätä nappiriviä, sitä mä vähän mietin siinä ensin, että miten se lähtee menee, mutta kyllä sekin sitten ihan kivasti lähti. Joo, toi niin kuin ei kauheammin oltu tehty. Niin. Joo. Että aikaisempi neuletakki, mitä me tehtiin, oli se Champagne Cardigan, mikä on siis tuplasti paksummasta langasta. Ja se ei kyllä mun päälle vaan kauhean joo, mä ehkä kaipaisin vielä yhden napin lisää, sitten mä voisin pitää sen, mutta se on kyllä vähän iso. Ja no semmoinen vähän, joo. Se on painava. niin istu. Joo, painavakin. Hirveän painava. Tää on ihanan tämmönen, mä huomaan. Väliä ja ilmava. Niin, juu, ja sitten semmoinen kevyt. Mä tykkään tämmöisestä ohuesta langasta tehtyistä. Niin, tää sopii mekon kanssa, ja tää sopii housujen kanssa, hameen kanssa. Tää sopii niin monen kanssa. Joo. Niin siis viileillä kesäiltoina, kuule heität tuon harteille, kun viileä, tosi kivasti lämmittää. Joo, tää on oikeesti siis semmonen mun yksi suosikkineuletakki, että kyllä mulla jäi sit se toinen paksumpi niin kuin sinne vähän kaapin perälle. Se on hätätilanteita varten. Ehkä se on sit sitä varten. Mutta ja sitten mä muistasin ainakin, että ylipäätään Petit Critin ohjeet on mun mielestä tosi simppeleitä. Ja helposti ymmärrettäviä. Niin, just semmosia. Tällaisille aloittelijoillekin. Joo, niin on. Joo. Kyllä. Niin tää on reilu vuosi sitten mulla valmistunut. Joo. Sanoisin, että viime vuosi sitten keväänä. Mulla vähän perästä. Sulla vähän perästä, joo. Ja mähän tein sitten tästä myös toisen mustan version. On kans ollut käytössä, mutta voin sanoa, että mustan neulaminen syksyn pimeinä tunteina ei ollut kovin hääviä. Se on vähän haastavaa. Pikkasen. Ehkä. En ihan heti halua toista kertaa. Uskon. Ja musta mohairi. Niin, se on oikein karvakasa siellä. Joo, menee välissä. Siis ihan kiva kun sain valmiiksi, mutta ei ihan. Voi vähän miettiä väriä. Joo, toi värineulaminen ei ole kauhean ihan sun juttu. Hei, mitäs sulla on päällä? No hei, mulla tää valmistui koska se hetkinen, olisiko tästä jo vuosi vai vähän vajaa. Tämmönen ihana, mikäs tän nimi nyt olikaan, muistatko säkin tätä? Sari Nordlundin mä teen kanssa. Sari Nordlundin, joo. Huutarpaita. Joo. Tässä on tämmönen ihana kuvio tässä edessä. Tosin tästä tuli ehkä pikkasen iso tästä kaulaukosta mun makuun, että olisi ehkä voinut vähän tiivistää, mutta muuten tää on tosi tämmönen raikas, kiva tämmöstä lainlangasta. Sadness Garden, lainlangasta. Mä tykkäsin, että tää oli muuten ihan kiva tehdä ja siis totta kai tätä pitää kuvio miettiä. Että se ei niinku tosta noin missä automatkalla kutoessa onnistu, että pitää vähän miettiä. Että joo, eikä TV:tä katsellessa. Niin, totta. Joo. Paitsi suora helma sitten, kun tää on aika pitkä tää helmakin, niin tää meni ihan sitten taas ihan simppelisti. Mut tykkäsin tässä mallista, tosi kiva malli. Joo, ja mä täytyy sanoa, että mulle se oli niinku semmonen
Mulla itse ei, mulla on onko sulla mukana kanssa on, se? No niin. on. Kato, mä en muistanutkaan, No niin, että mä sulla otin on sen. kans. Totta. Niin Mulla on ihan samiksi nyt. joo. Siis mä ihan yllätyin itse, että mä osasin tämmöisen pitsin neuloa, koska mä en ollut, siis voin sanoa, että tää oli mun ensimmäinen pitsi, mitä mä tein. Sama. Niin että reijät osu oikeille kohdille. Ja tuli nämä kuviot, tiedätkö näihin? Niin. No lehden kuviot vähän siinä. Joo. Niin siis tää oli kyllä, kerronko mä... No kerro se tarina, mitä sulla kävi sen kanssa? Se oli siis viime kesänä tää valmistui. Varmaan, joo, totta. Koska mä lähdin perheeni kanssa Tallinnaan. Kahvia. Ja laivamatka meni ei mitään ongelmaa, mutta sitten kun päästiin Tallinnaan ja mentiin kahville, niin vedin sitten siihen latet syliin, että kahvit oli sitten tällä paidalla. Mutta voin sanoa, että lähti kyllä ihan tosi hyvin. Ei mitään näy, että olisi niin kuin... Oliko se joku hyvä pesuaine? Mä luulen, että se oli joku valkaiseva. Niin, joo, aivan. Mutta ei jäänyt mitään jälkiä. Ei, hyvä lanka siihen nähden, että ei tullut mitään hankaumaa eikä mitään muutakaan. Ei, vaikka mä sitä siellä hotellissakin voin sanoa, että mä jyssäsin meinaan ihan hiukan sitä kahvia. Ja totta kai mä sitten kotona pesin sen sitten kunnolla, mutta ei niinku mitään edes. Ei mitään. Ihan siistin, hienon näköinen, siis pysynyt siistinä. Joo. Ihan on tyytyväinen, sitten kun tää on toisaalta, kun tässä ei ole mitään lyhennettyjä kerroksia takana, niin tää ei ole väliä kummin päin pitää. Niin, kun tää on iso tää kaulaukko, tää on sehän raikas, tää tuulettaa. Joo, mutta mä en tiedä, haluanko mä en ehkä itse tykkää ihan näin isoista kaulaukoista. Sä oot samaa, että mä halusin ehkä pikkasen pienemmät, olisi ollut vähän kavistaa tätä. Joo. Et tietää jatkossa, että voisi tehdä vähän pienemmän kaulaukosta vielä. Nämä on aivan ihania mun mielestä nämä. Ylipäätään Sari Nordlundilla on ihania näitä tämmöisiä kesäpaita. Joo. Eikö sulla mun asiasta toinenkin Sari Nordlundin joku paita? On mukana. Toi teepaita. Se on itse asiassa tänä keväänä valmistunut. Joo. Otan nyt tätä kahviketteitä vaan jähdy. Joo. Tämä on tänä keväänä valmistunut. Siis tästä tuli kyllä niinku oikeasti siis... Tässä on eri lanka. Joo. Tässä on siis... Mitäs siinä olikaan? Knitting for Oliven cotton merino. Eli tässä on merinoa ja puuvillaa. Joo. Ja siis... Tää on kans ihana tämmönen pehmeä. Tää on tämmönen tosi laskeutuva. Tää on paljon ohuempaa tää lanka. Ja siis tää pitsi täällä hihassa on mun mielestä aivan. En mä tiedä näkyykö se. Mutta mun mielestä on tosi kaunis. Ja siis mä tykkään tästä, että se pitsi onkin hihassa. Eikä ole kaarrokkeessa niin kuin usein. Totta. Kyllä. Että se korostaa niinku hihapuolia. Siis joo, ja siihen sitten se, että kun yleensä ne on melkein aina ne pitsit tässä kaarrokkeessa. Kyllä. Joo, tää on vähän erilainen. Niin tää on vähän jotenkin, mä tykkään tästä. Ja kaunis väri, mun mielestä se on niin sun väri. Jostain syystä nämä vaaleanpunaiset. Niin on. Joo. Se on hieno väri, kaunis. Joo. Tää on ehkä päässyt eniten kyllä käyttöön, sanotaan. Joo. Onko sulla näistä koot vastannut sitä, kun sä oot kattonut sen hahmotelman omasta itsestäsi, niin onko se vastannut sitten, kun sä oot valmistunut, vai onko se ollut isompaa tai pienempää sulla? No siis mun mielestä tästä puutarpaidasta tuli isompi kuin mitä piti tulla, vaikka mä niinku mun mielestä neulettiheys mulla täsmäs, koska mä teen mallitilkun kuitenkin. Joo, mäkin teen aina. Niin. Se on ehdoton. Joo, niin on. Ja silti musta tuntuu, että tossa tuli, mä en tiedä, venähtikö se sit kastelussa. Niin totta. Et mä en tiedä. Joku siinä, koska mulla on ihan sama juttu. Tässäkin piti tulla mun mielestä pienempi. Tästä tuli tämmönen aika iso, siis tämmönen väliä. Vaikka se väljyys oli tietysti kyllä siinä ohjeessakin. Mutta silti tässä on mun mielestä vähän superväliä. Niin, kun sitten taas tässä ohjeessahan, tää on aika tyköistuva. Okei. Joo. Ja tässähän pitikin ottaa semmonen koko, missä oli niinku negatiivista väljyyttä. Eli tavallaan se, mutta siltikään tästä ei tullut semmoinen liian väliä. Eikä liian tiukka, niin ei tullut makkarankuori. Niin aivan. Että tästä tuli itse asiassa just niinku semmonen passelin kokoinen. Niin kuin pitäisikin. Niin. Että... pituuskin ihan kiva siis. Juu. Ja liian pitkä eikä lyhyt. Juu. Totta. Mutta sen huomaan itsestäni, että melkein aina mulla jää lankoja. Mulla jäi tästäkin varmaan yksi kokonainen kerä, vaikka mä mielestäni otan niin kuin ohjeen mukaan. Etkö sä ota yhtään ekstraa? No. Mä otan aina vähän ekstraa. No ehkä mä saatan joskus vähän ottaa ekstraa. Niin, jos on kato just se ekstra sitten no siinä. Se voi olla, että mä juuri kattelin lankavarastojani, että en tiedä mitä niillä tekisi. Mulla jos keksiä joku jämälankaprojekti. Mulla on nimittäin merinolankoja, eikä semmosia ohkaisia merinolankoja jonkin verran. Niin, ja kun niistä ne ei ole mitään sukkalankoja. Ne on 100% merinoa. Niin. Taikka tääkin on niinku puuvillaa ja merinoa.
totta. Mutta tää oli aika silleen hidas tehdä mun mielestä, koska tää oli niin ohutta tää lanka. Niin mutta, se, joo, totta. Mutta Oliko ohje helppo? oli se mun Joo. mielestä, joo. Että ja sitten tietysti kun tää ylhäältä alas tehtiin, niin ja täällä oli muuten sekin, että tässä oli takana lyhennetyt Kerrokset. Joo, että tässä on selkeästi niinku se muokkaa se niin, pikkasen. sitten se sitä niinku, miten se nyt näkyisi. Helma tasassa. Miten se nyt näkyisi parhaiten. Että no, en mä saa sitä nyt Ota helmasta kiinni. Niin kato, saisi helman tasaan. Eikö sitten joo. tasoittaisi periaatteessa? Tää on kyllä muuten tosi pehmeä nyt, Eikö kun se kokeilee tätä. Joo. Eikö se Niin nyt tässä on sillä- vähän Joo. tällaista pientä. Niin kuin näkee, se korostaa niin Joo. niskapuolia. Ja mun mielestä se on istuvampi silloin, kun siinä on niitä lyhennettyjä kerroksia, niin kyllä se niinku Ja se istuu paremmin päälle. parantaa mun mielestä niinku istuvuutta, niinku paidan istuvuutta. Kyllä. Jos kesäpaitoja vielä katsotaan, niin mä tein sitten tämän Petitec Knitin Anker-kesäpaidan. Tää on kanssa Sadness-Gardin lainlangasta. Joo. Niin tää oli kans mun mielestä tosi ihana. Joo. Tällainen ja tosi helppo tehdä, teeksi vaikka Siis silmät kiinni. No joo, se Vaikka on. tää näyttää tää kuvio tämmöstä kauniilta, se on vaan oikein nuri. Niin ja siis se oli kyllä niin aivotonta. Narikkaa. Aivotonta. Ja mä tykkäsin, että mä en ole sen syystä tykästynyt tähän lilaan lankaan. Mä huomaan sen. Se on Sulla on toi pinkki. Mut sullahan on tää sama kans. On joo, se ei ole nyt mukana. Yllätys. Mutta yllättäen, joo. Mutta tää oli kans tosi kivaa, siis ja just tätä pehmeitä lankaa, että Niin että se tää on puuvilla pellava Niin, kyllä. sekoitetta. On. Mut mun mielestä ihana. Joo, mistä sä ne langat, tilasitko sä ne titit? Mä tilasin Titityssä kanssa. Titit Joo. on varmaankin luottopaikka melkein meillä. Joo, mä itse asiassa ostin. Sieltä saa aina bonuksia. Niin, joo. Mä itse asiassa kävin siellä silloin. Ai niin, sä kävit sillä reissulla. Joo, meillä oli yksi reissu siellä, niin Joo. se oli semmoinen elämäni nopein lankavalinta. En ole koskaan valinnut niin nopeata. Otitko sä, mutta me ottiin muuten sama värikin. Niin no, mulla Eikö on meillä on niin, meillä on Joo, sama joo. värikin, kyllä. Joo. Mutta niin jotenkin kaunis. Joo. Mä oon tätä monta kertaa himoinen, mutta sä oot ollut vähän, sä oot ottanut jonkun eri paidan tähän väliin. Niin on, joo. Sitten lopulta sä kiinnostuit tähän. Joo, Tää on joo. kyllä kaunis. Joo. Mutta mä päättelin laittaa vielä kesken pikkasen, mutta muuten siis valmis, että Niin. täällä pari lankaa Joo. sojottaa siellä täällä. Tuliko siitä sun mielestä hyvän kokonen? Mun mielestä tästä tuli hyvän kokoinen. Noniin. Ei ole liian iso eikä liian pieni. Mun mielestä Joo. oli ihan kiva tähän niinku laskeutui, ei ole liian pitkä. Ei ole niin. Joo. Joo. Mitäs sulla? No kun mun mielestä siitä tuli, mutta mä en tiedä sitten, että venähtikö se kastelussa, että kastele varovasti. Niin, kun mä en ole kastellut vielä. Niin, että ehkä mä en muuta tekisi kuin suihkuttelisi mutta toisaalta kyllähän se joskus pestäkin tarvitsee. Tarttee. Että, Käyttäytyykö tää lainlanka sit sillä lailla? niin mä en tiedä, kun musta tuntuu, että mä oon nyt tehnyt 3 eri työtä tosta Joo. Sadness-Gardin linestä, niin se, musta tuntuu, että ne kaikki on vähän niinku isoja Ei. mulle. Joo, että ne on niinku venähtänyt. En mä tiedä. Onko se viimeinenkin, onko sun mukana se viimeistä? Ei ole. Okei. Mutta siis siitä mun mielestä se toppikin, niin kun mä sovitin sitä tehdessä, niin se oli ihan tosi hyvä. Ei se nytkään siis niin kuin mikään jättisuuri ole Joo. sen kastelun jälkeen, mutta silti mulla tuli vähän semmoinen fiilis, että venähtikö se. En tiedä. Niin jos sä ajattelet, että se ei tykkää kastelusta, kun tää on tällaista pehmosta. Niin, mutta kyllähän sitten jos ajattelee, niin ei tälle tapahtunut Mutta se on erilaista lankaa. Niin, no täällä on merinoa. Niin on. Ja tää on se laini ja mitäs se laini nyt sitten? Siinä on puuvillaa, pellavaa ja viskoosia. Niin sitä pelkästään. Että siinä ei ole niinku villaa ollenkaan. Niin ollenkaan, kyllä. Mut jännä. Mä en ole tosiin kasteluvettä, en tiedä uskalla kastellakaan. Niin, mutta toisaalta se tasoittaa kuitenkin käsialaa Tasoittaa ja kaikkea. kyllä, joo. Mutta just helppo oli tehdä kyllä. No todellakin oli joo. Mut kaunis kuvia yksinkertaisella asialla. Oikein nurin. Niin. Ja saa näin hienon niin tehtyä. Siis tehtyä. Joo. Että mun mielestä on tosi kaunis. Joo, ja kun ne lisäykset, eikö ne tehty tuolla annettiin väleissä? Joo, tehtiin. Joo, niin mä Mikä on muistan. pelkkää tuossa tasasta tossa. Näkyy toi niinku tommonen viiva. Joo, joo. Mut tosi kaunis. Joo. Että tässä on mun pari tällaista valmista. Eikö tää valmis? Ja Niin, sitten oliko sulla joku muu tässä? Oliko sulla muuta kesäpaitaa vielä? mulla ei kesäpaitaa nyt ollut mukana, mutta sitten tänä vuonna mulla on valmistunut sitten jälleen kerran yllättäen Petitec Knitin ohjeella Monday Sweater. Joo. Ja Tämä on ihana tää persikan väri. Joo. Kaunis. Siis tää on ehkä aika epätyypillinen väri mulle, mutta mä halusin vähän niinku vaihtelua, kun mä tuppaan ottaa aina kaikki vaaleanpunasta. Pinkki unelma. Mutta tää on siis Knitting for Oliven merinoa Joo. ja sitten mohairia.
värissä. Se oli joku pehmeä persikka Soft peach. Joo, pehmeä persikka, juu. Ja siis mä valittiin tästä koon sillä lailla, että kun tässähän oli niin kuin, se väljyys oli tosi iso, mitä neuvottiin ottaa ohjeessa, niin mä en ottanut niin suurta väljyyttä, että mä tein vähän niin kuin pienemmällä koolla kuin mitä ohje olisi. Niin just. Että mä halusin vähän istuvamman. Tästä ei tää nytkään mikä... sitten ihan hyvä ollutkin. Juu, siis tästä tuli hyvä koko. Mä en muista, teinkö mä peräti S vai M tästä. Okei, joo. Että mä otin ihan reilusti niin, että ei ollut niin paljon sitä väljyyttä. Eikä siltikään mitenkään pieneltä vaikuta. Ei. Niin kuin saatte tätä väliä. Niin, juu. Tää on aika reippaan kokoinen. Joo. Kyllä. Mut siinähän käskettiin tyyliin joku 20 senttiä väljyyttä. Ja mä en halunnut niin väliää. Että vähän tyköistumampi, kivempi. Sitten mitäs tässä nyt olisi? Niin ja sitten tää kaulus. Tämähän on tämmönen, mä en tiedä näkeekö sieltä. Mutta tää on tämmönen taitettu kaulus. Mä en nyt enää edes muista miten se tehtiin. Mutta se ylhäältä alashan, muistatko sä? Kun mulla on tässä tää viimeisempänä, mulla on jo ihan vielä valmiina. Ei, sulla on tuoreimmassa muistissa, muistatko sä? Tää niinku kiepattiin täältä yhteen näitä silmukat. Tää käännettiin niinku tähän ja sitten napattiin, niinku kiepattiin yhteen täältä. Lähdettiinkö sit vasta tekemään niinku tätä? Joo, tää tehtiin ihan ensimmäisenä valmiiksi. Niin se varmaan oli, kun mulla on taas aikaa. Mulla on vaan tää vasta... No, mulla on aika pitkät, multa puuttuu vähän ne hihat. Joo. Mutta tää on kans muuten ollut mun mielestä... Mä tykkään tästä väristäkin. Yllätys. Ja ihana malli. Ja helppo tehdä. Millä kohdalla sä muuten teet sitä? Mä teen varmaan ihan sillä, siis normi 3, mitä normaalistikin. Mä en paljon ottanut pienempää siis varmuuden vuoksi, että mä ajattelin, että ettei tule sitten vahingoskaan liian pientä. Niin, ei sekään liian pieni tuppia. Mun mielestä vaikuttaa aika kivan kokoiselta. Siis no juu, äkkiseltä on katsottuna, juu. Tällä, että ihan sama paita 2 eri värissä. Kyllä. Että mä itse tykkään tästä taitetusta. Se sopii sulle, juu. Tästä kauluksesta. Että mä oon tehnyt aikaisemmin tossa... Tää on joustava. Tuossa lentopaidassa on tehnyt tällaisen taitetun kauluksen, mutta muuten en ole tehnyt. Mutta tää oli myös hyvin semmoinen aivoton. Ja helppoa sillä toteuttaa. Ja voin sanoa, että siis mä oon itse huomannut nyt semmoisen, että nämä peruspaidat vaan lähtee mulla enemmän käyttöön. Et on tehnyt jotain kauhean hienoja palmikkosysteemeitä sun muita, mutta ne ei vaan yksinkertaisesti. Ne ei vaan lähde sieltä kaapista pihalle. Niin, ne ei mene päälle ihan samalla tavalla kuin nämä perus tämmöiset. Oletko muuten miettinyt? Mulla on tyyliin ehkä 3 vuotta neulota. Me puhutaan jo aivottomista. Niin, totta. Miten äkkiä mulla on niin opittu tää jutun juoni? Niin. Kun miettii, kun aloitettiin 2023 syksyllä. Nyt on vasta 26. Ei vielä syksy. Niin, ei vielä 3 vuotta. Niin. Ja mä ajattelin ottaa se haaste vastaan, se neuletakki. Sitten että vähän isompi projekti meillä, kun ruvettiin vaatteet tekee. Niin joo, se oli tietysti. Mahtaako ikinä tulla valmiiksi? Joo, ja sitten se tuli kuitenkin ihan lemppari. Ja tosi kiva. Joo. Et mietin, miten äkkiä ihminen oikeasti oppii näitä juttuja. Joo, siis se on kiva huomata, että tällainen vanhallakin iällä voi oppia uusia temppuja ja taitoja. Niin. Kyllä. Joo. Oliko sulla kesken nyt joku tässä? No mulla olisi vielä yksi valmis. Okei, no joo, mulla on kans vielä yksi valmis. Näytä sä nyt ensin. Mä tein sit vielä tällaisen raumaneuleen kuule. Mä näin tästä mallin, että tää tehtiin vähän eri langasta. Joo. Kuin se oikea ohje, sehän on sellaista sitä... Se oli siis se... Mähän ostin siis oikein... Joo. Ohjeessa oli semmoinen kuin myrskyluodon villa. Joo, sitä. Ahvenanmaalaista lampaan villaa. Joo. Niin mä tein ihan Dropsin Merino Extra Fine langasta ja Sadness Guardin tästä toi tää valkoinen Sadness Guardin lankaa. Mielestäni tästä tuli tosi kiva kanssa. Se on vähän erilainen. Joo. Ja yllättävän hyvin tää valkoinen korostuu täältä tää raumaneulen kuvio. Joo. Ja hihat tuli aika pitkät, mä vähän pistin pitkemmäksi, koska mulla on vähän pitkät kädet. Joo. Mä joudun vähän niinku pituttaa lisää. Mutta tuli hyvä mittainen. Onko sä muuten sovittanut sitä, että onko se hyvän kokoinen? Oli. Siis ehkä aika sellainen tyköistuva, että saisi olla ehkä pikkasen väljempi. Joo. Mutta ei se siis paha ole. Niin. Kiristääkö toi... Ei kiristä kaula yhtään. Tää on joustava. Niin toi kuvio meinaan siis tää... Ei kiristä. Kokeile. Joo. Ei kiristä. Tää on tehty, kato joo. Mä oon tehnyt kuule tän niin siististi, ettei mitään niin voi vitsi. Näin hienosti. No on kyllä. Tuolla. Se menee on tuolla kyllä. välissä. Mä oon nyt vähän kateellinen. Eikö sulla tästä tälleen? No, me voidaan siitä puhua sitten päästä. Kato, ei kiristä yhtään. Joo, on kyllä. Tää on tämmönen toinen matto tää takana.
No on kyllä. Mä oon nyt vähän kateellinen sun kirjoneuleestas. Oot vai? Oon. Kerrokin. No oikeesti, kun mä... Yleensä mä oon aina kateellinen sulle. Joo, mutta kun täytyy sanoa, että toi. Siis mä haluaisin oppia tekemään hyvin kirjoneulta sillä, että se olisi tasasta. Joo. Siinä olisi se, mikä se on, langadominanssi Joo, olisi kyllä. oikein. Juu. Ja sitten se, että siellä ei olisi ne takana ne langanjuoksut ei kiristäisi siellä. Mitä meneekö tää mukavassa sulassa sovussa eikä yhtään kiristä? Ai että. Mä taidan kanssa joskus vielä tehdä ton paidan, joskus jostain ihan, tiedätkö, jostain peruslangasta ihan joo. Ja se on hyvä puhua, että tää Dropsin langat on edullisia. No sitähän ne on. Ja niin. mä juuri ajattelin, että me ensin sanotaan perus- ja edullisesta langasta. Nimenomaan. Että nää ei ole hinnalla pilattuja, nää langat. Ei olekaan. Ja tästä tää on aika pitkä, mutta mähän tykkään vähän pitkemmästä peittää ton takapuolen. Sillä että tulee vähän siihen niin takapuolen, ettei nyt ei mihinkään polviin asti, mutta tohon niin takapuolen päälle. Joo. Tykkäsin kyllä tästä, että tää oli mun mielestä ihana värikin. Tää sopii myös housujen ja hametten kanssa sitten. No miksi? Riippuu vähän, mutta ehkä housujen kanssa enemmän. Joo. Kyllä. Joo. Mutta oli kiva. Joo. Sitten vielä kastelee, niin toi kuvio niinku selkeytyy siitä. Niin tasaantuu vielä. Mutta kyllä tässä jo katsoin, kyllä tässä selkeästi kuvion näkee. No juu. Ja se erottuu kyllä hyvin. Kyllä. Joo. Mutta oli. No mitäs sulla oli vielä? Mun mielestä tää oli mun isotöinen juttu kanssa. Joo, se oli aika hieno, mutta siis mulla on nyt viimeisin valmistunut. Oliko sulla tätä mukana nyt? On, mutta mä voin palataan siihen hetken päästä. Selvä, noniin, joo. Siitä voi olla keskustelua enemmänkin. Okei, selvä. Noniin. Mutta nyt ei puhuta enää neulomisesta, kun virkkaamisesta. Mulla on ollut visiona, että mä haluan tehdä kesäkassin. Se on kyllä ihanaa. Mä näytän tästä vähempää. Ja mä oon nähnyt näitä, kun ihmiset virkkaa tästä tämmöisistä auringonkukkapaloista. Isoäidin neliö. Vähän niin kuin isoäidin neliö, mutta siinä on niin kuin auringonkukka. Ja sit mä halusin tämmöisen niin kuin kassin. Kesäkassin. Niin aika pitkät. Millä sä nauhat nyt menee? Mä oikein katon tässä sun. Millain? Ai ne on näin sivuttain. Joo, aivan. Ne on näissä niinku kulmissa näiden palojen. Miten sä oot nää kiinnittänyt tänne? Ihan tähän kulmaan. Joo, mä oon siis ihan ne ommellut vaan kiinni. Joo. Kun jossain mä näin sillä, että oli varmaan virkattu suoraan. Mä näin jossain, että oli tästä näin tää olkain niinku virkattu. Joo. Kun mä en oo siis virkannut oikeastaan ikinä, voi sanoa. Mut sit mä näin Instagramissa, kun joku oli tehnyt Dropsin Parisista. Se oli tosi edullinen lanka ja mä ajattelin, että mä en korkealta putoa, jos mä kokeilen. Totta. Ja sitten meillä kotona nettisivuilla oli tää palan ohje niin kuin ihan kohta. Oli sanalliset ja kuvalliset ohjeet. Että sitten tosi kaunis. Siinä oppi kyllä uusia kaikkia puhvisilmukoita. Joo, sitä mäkin ensin mietin. Joo, että kun ei ole ennen virkannut, niin oli kaikki niin ketjusilmukka on tehnyt joskus lapsena ja siinä se sitten vai? Ja pylväitä, mutta en mitään muuta. Onko se kuinka tukeva se on tää pohja? Se on aika tukeva tuntuu. No siis en mä tiedä, siis ei tää tietysti kyllähän täältä voi tippua. No joo. Ja ei se tarvitse kauheasti pitääkään tavaraa. Mutta se, että täällä menee kesällä just rahapussi ja puhelin ja kyllä. Ja tämmönen kesäkassi tästä tuli. Se on kaunis. Mäkin kuulen susta viisaan, mulla on tässä kassi palasina. Tää tehtiin siis 13 palaa. Joo. Ja nää on kyllä yllättävän, siis mä voin tässä näyttää yhden palan vielä erikseen. Nää on kyllä yllättävän helppoja loppupeleissä tehdä. Ja nopeita. On. Mä tein nää automatkalla 2 päivässä. Just. No sä olit vielä vähän nopeampi kuin mä. Mutta mulla oli vähän pitempi automatka. No sulla oli vähän pitempi kuin mulla. Ja Kyllä. Kasata vietä. Ja sitten sen kasaamisohjeen mä löysin kanssa netistä, että miten se palat kiinnitetään, jotta siitä tulee niin kuin kyllä, tämän näköinen kassi. Tämän mallinen, kun mä halusin tämmöisen siitä. Sä oot kyllä löytänyt hyviä ohjeita, täytyy myöntää. Jaa. Mä aina bongailen. Ja sitten mä tein tähän reunaan ihan itse kattelin kuvasta, joku oli Instagramissa julkaissut, että oli tehnyt tämmöisen niin kiinteitä silmukoita. Teit sä lisää vielä yhden kerroksen vai? Mä tein 2 kerrosta kiinteitä silmukoita. Niin tähän reunan päälle vedit vielä 2 kerrosta. Niin sitten kun mä olin kasannut tän, en mä joka palan, vaan sitten kun mä olin kasannut sen. Sitten kun mä olin tämän kasannut, lukuun ottamatta näitä olkaimia, kyllä. Niin sitten tähän yläreunaan tein vielä 2 kerrosta kiinteitä. Kiersit sehän ympäri? Joo, niin 2 kerrosta kiinteitä silmukoita. Kyllä. Niin, tästä tuli mun mielestä tosi kiva kesäkassi. Tosi hauska ja hieno. Itse asiassa nyt mua raikas. Joo, mutta
tästä johtuen niin mulla innostaisi tehdä nyt semmonen päivänkakkara Toinen kassi. Missä on niinku päivänkakkaroita. Ne on vähän eri lailla tehty ja siinä on niinku keltainen tää keskusta. Joo. Sitten siinä tulee heti suoraan valkoiset Aivan. terälehdet ja sitten jollain värillä tää. Aivan. Onko se kuvaa siitä? No, ei mulla nyt varmaan ihan tässä sitä ole sillä nopeasti löydettävissä, mutta on siis netistä katsellut. Pistä mulle! Että voi olla, että siinä on ensi kesänä mahdollinen kassiprojekti. Joo, mutta tästä oli kyllä ihana. Ja mä oon iloinen, että mä aloitin tämän tekemään. Tää oli kuitenkin nopea. Niin, siis tosi nopea. Sitten vähän vaihtelua tonne. Vähän vaihtelu, kyllä. Joo. 4 puikolla mä tein. Sama. Joo, sä teet kanssa samalla. Joo, ja Dropsin parisia oli. Joo, ja se oli vaan, ajattelin siis tosi vaan euron lankakerä tyyliin. No vähän yli euron. Niin, no, suurin noin, että ei ole niinku hinnalla pilattu lanka. Joo, ja sitten mulla oli se, että mä itse halusin, kun toistahan tekee ihan jostain villaslangasta. Niin joo, mutta tää on siis tää erilaista. Mutta tää oli mun mielestä puuvillaa. Puuvillaa. 100% puuvillaa. Eiks makkanut olla? Mulla on täällä yksi tämmönen vyötekin vielä tästä parislangasta jäljellä tässä. Katsotaan, onko se 100% puuvillaa. 100% puuvilla, kyllä. Niin. Tällainen Dropsin parislanka. Joo, niin Kyllä. Se oli semmonen Hieno idea. Päähän pistoi tämmönen idea, mitä mä halusin tehdä. Onko sulla jotain muuta nyt kuin toi Monday Sweater niin kuin se kesken? Niin kesken nyt tällä hetkellä on toinenkin paita se, mutta se on nyt mulla tuolla, se on vain alkutekijöissä vasta niin tossa tähän, mutta siis maanantai-paita mulla on niin nyt tässä tekeillä kesken tää. Ja sitten toi kassi. Ja kassi loppuu, kyllä. Niin. Joo. Toki mä sitä toppiikin teen, mutta mä en vielä aloittanutkaan sitä, mutta ai niin joo. langat on jo hommattuna, niin, että joo. mä lähden sit siitä. Joo. Mitäs sulla oli kesken nyt sitten? No, aloitetaan nyt vaikka tästä ensiksi. Sitä mä en ole saanut vielä alkutekijöille sitäkään. Ja kävin tässä keväällä tyttäreni kanssa Helsingissä, tehtiin semmoinen päiväreissu. Iso. Niin Helsinkiin. Helsinkiin, niin tämmöstä neuletakkia. Mulla oli visio, että mä haluan jonkun räväkän värisen, oikein jonkun muun kuin luonnonvalkoisen, niin Totta. mä olin kattonut Petit Technitin yllättäen semmonen kuin Mackie Cardigan. Joo. Missä oli siis ohjeessa, siinä on lyhyet hihat. Joo. Mutta mä halusin sen niinku pidemmillä hihoilla ja siellä itse asiassa siellä ohjeessa lukeekin, että jos haluat pitkät hihat, niin sitten siinä oli niinku kavennuksiin. Okei. Oli erilliset ohjeet. Joo. Ja siis mä halusin tämän, kun tääkin neuletakki on tämmönen, tää on niinku, jos laittaa napinkin, niin tää on tämmönen V-aukollinen. Joo. Mutta moni varmaan tietää tämän mallin. Niin tässähän tää menee niinku tänne ylös. Sähän voisit kokeilla sitä päälle, koska se on kuitenkin... No tuossa noin puikot vähän. Mutta onhan ne kiinni siellä, katos. No niin testaa vähän pahuuttas. No testataan. Sulla oli kato musta kiva neutta, me koki siellä alla. Joo. Niin sehän sopii sen päälle. Nyt näkee vähän sitä mallia. Mä vähän havittelen, että jos mä saisin sen tällä viikolla. Totta. Sehän sopii sen kanssa tosi kauniisti. Niin sopii. Katsotaan. Joo. Ihana väri. Ja tässä oikein korostuu se väri, kun on musta alla. Joo. Niin Ja tästähän tulee just tosiaan, kun tää nousee tänne, tästä tulee niinku pyöreä. Joo, ja tässä on niinku toinen nappilista nyt tänne valmis. Tulee se sitten. Aivan. Että täällä on niinku, nämä on tosi pienet itse asiassa, tässä nämä napit. Eikö se semmonen bling bling napit siinä Joo. sulla? Että katsotaan kuinka mun napit sopii tähän sitten, koska ne en tiedä, en ole sovittanut, mutta nämä on tosi pienet nämä napit. Okei. Nyt mä teen niinku tätä vasemman puolen nappilistaa on aloittanut. Joo. Niin kuin näin näkee. Joo. Niin se meneekö niinku ylhäältä alas? Edes takaisin mennään niin oikein nurin. Joo. Okay, ja sitten tähän tulee vielä niinku tänne tämmönen samanlainen, tämmönen yksi oikein yksi nurin. Ja sitten kun tässä on niinku 1, 2, 3, 4, 5 napin läpeä, niin sitten kun tähän lähtee se resori tänne, niin tähän tulee vielä yksi nappi. Yksi nappi, joo. Se koska tässähän on niin tossa, niin tässä olisi muuten tossa, niin sitten yksi napin läpi tulee tehdään vielä sinne päälle. Aivan. Joo, tulee tohon noin. Että tämähän on nyt helppo tää. Tää on se ihan pehmosta. No tää on taas yllätys. Sadneskarni? Ei oo sadneskarnia, kun mä oon nykyään tykästynyt tähän Knitting for Oliven lankoihin. Nää on ihania mun mielestä. Niin kun totta muuten, joo. Knitting for Oliven merino ja silkkimokairia. Aivan. Väriä en muista, mutta tämmönen tosi ihana väri. pinkki. Ja mä ajattelin, että tää sopisi niinku tämmösen kovin pitkä tää. Se sopii, mutta se sopii just niinku Mekon kanssa tuolla kivasti. Mutta hihaista tuli mun mielestä kivan mittaiset. Tuli.
Onko nämä ihan ohjeen mukaiset vai Aika lailla niin kuin ohjeen mukaiset hihat on. Että siinä oli niin kuin 38 senttiä kainalosta. Ja sitten aloitettiin resori ja sitten siinä tehtiin 13 kerroksen välein aina kavennus. Okei, joo. Ja sitten tässä oli semmonen, alkuun tää tuntui tosi, mä en ole tällä systeemillä tehnyt ennen neuletakkia. Joo. Kun tää aloitettiin täältä takaa, niskasta, niin sitten tästä kohtaa, tähän tulee tämmöset aika hauskat. Tämmöset. Saumat. Näkyykö se? En mä tiedä. Vähän niin kuin saumat vai? Vähän Joo. Niin tossa kohtaa, niin tästä niin kun on poimittu mun mielestä niin kun tää lärpäke, tää etulärpäke. Lärpäke. Joo. Ja siinä vaiheessa kun se tehtiin, niin mä ajattelin, että ei hitsit, että ei tästä voi tulla mulle sopivaa, että kun tulee näin, tää oli näin tämmönen niin kuin kapea. Joo. Tästä niin kuin jos ajattelee, että tää oli tän levyinen, mitä tässä näkyy niin kuin tosta tohon reunaan. Tosi pieni. Ja mä ajattelin, että ei tästä voi tulla mulle sopivaa, että tää on niin pieni. Mut sitten niitä lisäyksiä jatkettiin, niin kuin täällä näkyy. Joo. Niin kuin hihojen erotteluun asti. Että oli, mä en ole tämmöisellä systeemillä niin kuin tehnyt. Että on mun mielestä aika hienon näköinen tämmöinen yksityiskohta tässä. Tää olkapää on vähän tällainen erilainen. Miltä se näyttää toiselta puolelta sitten se olkapää? Siis mitä tarkoitat? Niin se näkyy tossa tolla, entä sisäpuolelta? Niin se mitä tosiaan saumana näkyy täällä. Niin, joo. Siitä on niinku poimittu silmukat. Aika hieno idea. Niin, mun mielestä tää on aika semmonen vähän erilainen. Vähän erilainen tää, niinku tää, miten tää on tässä, kun mun mielestä tossa April Cardiganissa, niin siinähän ei poimittu mitään, vaan siinähän tehtiin vaan lisäyksillä sitä V-aukkoa. Aivan. Niin, tuli tosi kaunis. Mun mielestä tästä tuli tämmönen tosi kiva. Ehkä se on mulla seuraavaksi valmiina sitten jossain kohtaa. Että toi. Heti vasta oikein näkee, että täytyy tehdä itsekin valmiiksi. Se on niin hieno. Että nämä on keväällä langat jo Helsingistä ostettu, mutta tässä on ollut vähän välissä kaikkia muita töitä. Niin. Niin. Hiljaa, hyvä tulee. Joo, ja kyllä mä uskoisin, että mä voisin vaikka tällä viikolla saada valmiiksi, koska tämähän on nyt tosi simppeli. Tää toinen nappilista, kun tähän ei tule reikiä. Ja sitten niin tässä se piti sanoa vielä, että täällähän on tehty sitten reunoihin sekä helmaan että sitten tämän nappilistan italialainen päättely, että 2 alustavaa kerrosta ja sitten se tekee tosi italialainen päättely, sitten tulee mun mielestä tosi tommoinen huolitelma. Tyylikkään näköinen. Niin. Kyllä. Ja samaten hihansuissakin on italialaiset päättelyt ja 2 valmistelevaa. 2 niin kuin valmistelevaa kerrosta, mutta ne on kaikki ollut niin kuin tosi hyvin kerrottu siinä ohjeessa. Että tässäkin oli selkeä ohje, sanoit. On todellakin selkeä, että mäkin ajattelin, että jos mä joudun itse säätään hihojen pituuden kanssa, niin kuinka mä onnistun. Mutta se oli sitten kerrottu siellä. Siellä oli hyvin kyllä kerrottu. Kerrottu siinä, että tää oli mun yksi keskeneräinen. Oliko sulla vielä? Mulla ei tullut kokonaan 2, mitä mulla on tässä nyt tätä aukkuja. Mikä sun toinen keskeneräinen? Joo. Sanotaanko sillä alustavasti? Se on semmonen, jonka mä oon ottanut viime marraskuussa. Vuosipäivä kohta. Vuosipäivä. Niin. Eli se on sama, mikä Jossulla tässä on. Eli raumaneule, mutta mähän päätin sitten, että eikö sä ostanut silloin Turun reissulta meillä ton toisen langan? Ostin sen valkoisen kyllä, joo. Ostin. Mutta mä sitä päätin, että mä haluan tehdä niin ohjeen mukaisella langalla. Joo. Ja sitten kun se on tosiaan se myrskyluodon villa, eihän sitä niinku myydä. Sähän hait sen silloin jostakin Urkulasta. Porista hain. Joo. Siellä oli joku pienet tämmöiset käsityömessutyyppiset ja mä katsoin, että myrskyluodon villa on siellä myymässä ja mä ajattelin, että nyt mä haluan testata tämmöistä vähän karkeampaa lankaa ja tämmöistä erilaista. Muistin, sä puhuit silloin siellä Turussa jo, että sä et osta nyt sitä, että sä haluat testata. Joo. Se jäi varmaan testaamiseksi. Älä nyt. Mä oon ehkä enemmän merinoitten ystävä. Joo. Noniin. Mä en tiedä, kehtaanko mä näyttää. Totta kai näytät, joo. Siis tää on ihan... Onhan toi nätti. Joo, mutta tää on
Mä sanon, että mä oon kateellinen sun kirjaneuvon. Karheeta. Tää on karheeta. Joo. Tää on ihan siis värjäämätöntä. Joo. Ahvenanmaalaista lampaanvillaa, tää vaalea. Ja tää on sitten Mitä se liian oli? tää on myös, mutta tää on värjätty. Haiseeks tää? Eikö haise vähän lampaalle? Ehkä vähän. Joo. Miten sä kastelet sen? Joo, sit haisee. Mutta ensinnäkin tästä kuviosta ei tullut riittävän tasainen. Tää on ihan, tiedätkö, sitä kaulusta vaille valmis. Niin, no niin lähellä valmis. Tää on ollut jo, Totta kai tää on ollut mulla kyllähän se nyt kuvia selkeästi näkee. kaapissa vähän niinku mököttämässä. Äkkihän tässä mitään kuvia ihan selkeästi. Joo, mä en oikein... Mikä näköinen sun kirjaneulasta on toiselta puolelta? Millainen? Onhan se nyt ihan selkeän näköistä sekin, mun mielestä. No joo, ja kyllä tää nyt joustaa. Kyllähän se joustaa. Joustaa, joo. Joo. Sitten tässä tuli, mä en halunnut edes sovittaa, kun mä olin, että mä en tykkää tästä. Mä olin sitä mieltä. Joo, okei. Mutta nyt sitten tässä kesälomalla kaivoin sen tuolta ja päätin naftaliinista ja päätin sovittaa. Joo. Tää on muuten ihan fine kokonen, vaikka se nyt näyttää hirveän isolta, mutta tää on pitkä. Aivan. Tää on ihan tosi liian pitkä. Mihin kohta jos sä nyt nousit seisoo, mihin kohtaan sun tulee, jos ajattelet, että kainalo menisi tohon, missä sun kainalossa on? Katsotaan nyt. Joo. Jos saisinko oikeasti kainaloa? Eikö se tuolla sun kainalossa ole? Niin tää on ihan... Ai niitä tulee aika tosi niinku, aika tää on pitkä. ihan liian pitkä. Totta. Vaikka mä mielestäni ohjeen mukaisen helman Mutta ohje tein. on varmaan vähän pitkä. Eikö se ole siinä ohjessakin rypyllä vähän sieltä helmassa siinä naisella? Joo. Mä en nyt oikein tiedä, mitä mä tekisin tälle. Aivan. Ymmärrän tuskasi. Pohdin jo tyttäreni kanssa kotona, että puranko. Mä en lähtisi purkaan kaikkea. Kauhea työ. Niin. Et mä ottaisin sitä helmasta ehkä jostain kohtaa kiinni ja ottaisin kaikki tämän alapään pois ja lähtisin sitten Vetäisikö sä saksilla sen poikki? Niitä hakisin ensin täältä ne silmukat. Niin, mutta vetäisikö sä sitten, kun ne olisi silmukat puikoilla, niin saksilla, Sitten, jos mä saisin täältä alapäästä haettua tämän alkupään, kyllähän täälläkin tästä purkautuu lähtee. Lähteekö? Vaikka se on aloitettu alhaalta. Kyllä se sieltä lähtisi. Tai vaikka ensimmäiset silmukat katkaisisikin tästä. Kertokaa, mitä mä voisin tälle tehdä. Miten mä saan lyhennettyä paitaa, joka on aloitettu alhaalta päin? Totta. Mä en ole ammattilainen, mutta mä voisin kokeilla niin. Niin. Että kaappaisin täältä ne silmukat siitä kohtaa, minkä mittaisen mä sit haluaisin. Tästä on helppo ottaa silmukat kyytiin. Kyllä. Niin, varmaan. Ja sitten se alapää, koittaisin lähteä täältä purkaan tätä. Ja jos se onnistuisi, voisin vaan katkaista tosta kohtaa. Ennen sitä, kun se silmukat tulee siihen. Tietysti ennen sitä. Joo. Ja kyllähän sieltä sitten lähtee purkaa itsekseenkin, mutta mä en tosiaan tiedä. Niin, tietysti. Ja sitten tekisin sitä alaspäin sen verran, kun haluaisin. Ompelisin toiseen suuntaan vaan sitä. Ja tekisin jonkun italialaisen päättelyn tähän. Niin. Sitten se on tosi joustava päättely tulisi tähän Niin. myös. Joo. Eikä se välillä kumminpäin tekee. Mutta tässä huomaa sen, että nyt tuli testattua tämmöinen karkea, niin kun, tämähän on jotain, kun se oli se myrskylarvilla, niin jollain pientiloilla kasvatettu ja ihan tämmöistä. Onhan tämä ihan tämmöistä karheita, siis, mutta tämä ehkä kutittaa. Kutittaako tämä kauheasti? En ole kauheasti testaillut. Mutta tunneeko se sun nyt ihoa vasten? Tunneeko se mitään? Kutittaa se nyt vähän. Mutta ehkä tämän alla olisi tarkoitus pitää jotain pitkähienoinen. Ja sitten toinen asia, niin mä oon ehkä itse enemmän ohuitten lankojen ystävä. Niin mäkin. Koska nämä on aika kuumia, että harvoin tulee töissä esimerkiksi tämmöistä. Se on ehkä liian kuuma. Niin, että kyllä siellä hiki tulee töissä, jos tämmöistä pitää. Mutta missään nimessä en purkaisi kaikkea. Niin. Sä oot niin kovan työn tässä nähnyt, sulla on hihat ja kaikki tää valmiina. Ainoa mikä ongelma on tosiaan toi helma. Niin. Hienot nämä hihansuut, kaikki resut. Ja kai tääkin tästä tasottuu sitä käsiala, kun sen kastelee. Kastelu auttaa. Et en lähtisi purkaan kaikkea. Että ideoita saa heittää. Miten lyhentää alhaalta aloitettua paitaa? Paljon se täytyisi lyhentää sulle? En mä nyt vielä mittailua. 10 senttiä ehkä. Voisin veikata. No ehkä semmonen joo. 10 senttiä, kun tuota resorikin ottaa tuossa. Kyllä tuon verran varmaan täytyisi lyhentää. Juu, ja sitten siihen. Sitten resori tohon. Niin. Joo. 10 senttiä varmaan pois. Ehkä. Joo. Mutta tämä oli tämmöinen kokeilu. Tämä oli tämmöinen kokeilu. Koskaan ei voi tietää, jos ei kokeile. Aivan. Ja mulla on siis tää niin hurjasti kesken, että täällä on tämä kaarakekin on tehty, että ainoastaan tämä kaulus on tekemättä. Ja kauluksissa, kun jos katsoo tätä munkin versioon, niin eihän kauluksissa tullut paljon mitään enää. Oikeastaan muuta, sä oot niinku, missä kohtaa sä nyt oot tässä?
Siinä tulee varmaan se Onko sulla tää on ruskea osuus mulla. Niin, eli mulla se on se valkoinen. Niin, viittä kierrosta vaille. Tässä nyt näette 2 eri versioa muuten, vierekkäin. Joo. Ja tiedätkö, näytäpä se tuo suoraan. Tässä on 2, niin kuin näet, saman kokoiset on muuten. Joo. Ainoa, että mä vähän myös mietin, että olisi kiva tehdä tää sama paita niin kuin tästä langasta. No niin, tai niin. Esimerkiksi se Dropsin se karisma, mistä mä sen Structure-paidan tein, niin se olisi edullinen. Ja... On, mutta ei ole paljon kesken. Viittä kierrosta vaille. Ei ole paljon kesken, mutta tämä on ollut sellainen vähän, voisiko sanoa, murheenkryyni. No joo, mutta aina ei voi voittaa, ei edes joka kerta. Mutta hieno tää muuten on, en voi sanoa ollenkaan sitä. Joo, ehkä tää on vähän tarkoitettu niin kuin siinä kuvassakin, siinä ohjeen kuvassakin, niin se on ehkä, just kun tää on tämmönen vähän ehkä tommonen saaristolaishenkinen ja semmoinen. Ja se menee niin siinä aika pitkälle siinä mallillakin siinä ohjeessa. On kyllä. Se varmaan, joo. Ja kyllä mä niin mielestäni niin aina tein ohjeen mukaiset, että mittailin, mutta tämmöistä sattuu. Mutta hieno joka tapauksessa. Oliko sulla muuta vielä kesken? Ei mulla varmaan nyt mitään muuta keskeneräistä ole. Oliko sulla vielä joku? No ei joo, mutta mitäs on uudet suunnitelmat? No niitä, sä et tiedäkään. Ei varmaan, et sä ole kertonut. Aloitatko sä? Aloitan, kun mä voisin vaikka... Jännityksellä odotan, mitä sä oot keksinyt kivaa. No siis, mukana. No ensimmäinen suunnitelma, mä luulen, että mulla on siis jo langatkin siihen. Mä oon siis perässä. Mutta mä en tee tätä itselleni. Tällä kertaa mun tytär on toivonut, että mä tekisin tän sille. Okei, selvä. Noniin. Ja mä voin näyttää, se on siis Somaknitsin. Mikäs tää nyt on? Rosanna paita. Tommonen. Aika kiva. Tommonen palmikkopaita. No niin, sä oot näyttää tohonkin sitten. Niin mä en tiedä näkyykö heijastaa. Tarpeeksi lähelle. Elikkä ja tää on ihan Novitalla ilmaisena. Okei. Me itse asiassa ostettiin tää on niinku tää Somaknits suunnitellut Novitalle tän Rosanna palmikkopaidan. Joo. Niin tää varmaan lähtee mulla seuraavaksi puikoille. Tää on niinku semmonen ihan, koska tähän on jo langat. Mistä ostet langat? Mä en itse asiassa muista. Ja mitä lankaa sulla tässä on? Olikohan se Dropsin limaa? Okei. Mutta Dropsin lankaa muistaakseni. Joo, aika hieno. Se oli semmonen, mikä nyt oikeastaan mä tiedän, että lähtee seuraavaksi puikoille. Okei. Koska toi nuorempi tyttäreni on semmoista. Oliko se niinku mistä koosta lähtien se oli? Mä en muista nyt, mutta... Eikö se ole aika pieni? On joo, mutta varmaan pienin koko tehdään. Niin Joo. Niin siihen sun mietit, tekisikö mä mun tytölle kanssa, että onko se ei siellä lasten kokoja ole. Ei siellä lasten kokoja, että se niinku aikuisille. Okei, joo, selvä. Ja luonnonvalkoinen lanka. Se on varmaan hieno. Joo. Niin semmoinen palmikkopaita olisi niinku lähdössä seuraavaksi puikoille. Onko sulla mitään plääniä, mitä sä haluaisit? No kato, mä oon miettinyt tällaista. Otas nyt. Puhelimet tökkii. Niinkö? Tökkii. Kato, ei osu sormet. Mä mietin täältä tätä kesämekkoa. Kato tällaista. Mä joskus siellä teen. Eikö se ole kaunis? Minkä ohje toi on? Tää on Novitan kanssa. Novitan ohje? Joo. Mistä langasta se on tehty? Vikingin langasta. Vikingaard. Just Vikingaard. Joo, sitä lankamaailmaa. Tällainen. Se on kyllä hieno. Tää olisi se hieno hame. Se olisi kyllä tosi hieno, mutta hirveä työ. Niin on, mutta eikö me tykätä haasteesta? No joo. Mites, otatko haasteen vastaan? Nyt ihan tällä istumalta. Eikä ole pahan näköinen. Siis se on oikeasti tosi kiva, pitsiä. Niin on, mutta siinähän kun sä puhut pitsistä, että sä haluat opetella pitsiä lisää ja haastetta, niin tässähän sit olisi kuule. Tästä tehdään helma ensin, meidän niin ylöspäin. Ai niin, se on alhaalta ylöspäin. Mä en oikein tykkää. Eikö hetkinen? Eikö, anteeksi, sanoin väärin. Ylhäältä alaspäin. No kyllä, joo, no sitten mä kun hihat tehtiin viimeisenä, kyllä, ylhäältä alaspäin. Joo. Ja tässä on yksinkertaista tää kuule. Niin, siinä on kyllä yksinkertainen. Pitkä pätkä kuule sitä, mutta eikö se olisi? No se on kyllä hieno, täytyy pistä korvan taakse. Tää on yksi mitä mä oon miettinyt, olisi vähän erilaista, kun meillä on takki, meillä on paitaa, meillä on toppia, teepaitaa, mutta mekkoa ei ole vielä. Erilaisista projekteista puheen ollen. No niin. Toi kassihan oli mulla tietysti se yksi, mutta sitten mulla on vähän semmonenkin haave, että mä voisin, niin kuin, ei vaatteita. Aivan. Ja mä mietin, että tämmöisiä voisi vaikka esimerkiksi pukinkonttiin käärästä, jos joskus haluaa. Mikä? Toi mua kiinnostaa. Tää on ihan Dropsin ilmainen ohje. Noniin.
tämmösiä Tyynynpäällisiä. tyynynpäällisiä. Koristetyynynpäällinen. Joo, aivan. Ja mä luulen, että Se on aika nätti. mun lapsukaisenikin ehkä voisi haluta tämmöisen omaan kotiinsa. Ja Kyllä. tämmöisiä voisi antaa esimerkiksi lahjaksi. Hyvä idea. Niin tämmöinen olisi aika kiva. Ja heti tekee. Ja jos jouluksi meinaa, ei, kyllä me vielä ehditään. Aivan. Missä langasta tää tehdään? Mä en itse asiassa ole sitä vielä tutkaillut. Joo. Mutta mä haluaisin, ja niitä oli muitakin siis tämmöisiä palmikkoa koristetyynynpäällisiä. Mutta mun mielestä tää oli aika kiva. Tää on kaunis. Tää oli aika kiva tää Tropsin ohje. Tyylikäs. Joo. Ja mä ajattelin just joku luonnon valkoinen, niin se olisi aika kiva. Kyllä. Sopii monen kanssa. Tai joku beikikin ehkä. Juu, semmonenkin. Semmoinen sopisi niinku tyyli vaikka kesällä. Niin tääkin on tämmönen niinku bacon värinen. Mun mielestä tää oli aika kiva tämmönen ilmaisohje. Niin on, nimenomaan. Tutustuiko sä ohjeeseen vielä kuinka tarkasti? En mä vielä tarkemmin ole, mutta mä en usko, että tämmönen nyt, kun me ollaan kuitenkin palmikkoa tehty. No joo, ollaan toki. Ja Palmikolla aloitettiin torkkupeitolla. Aivan. Kyllä. Niin no se torkkupeitto on jo Käytössä. Eikö sä Mä toistakin teet kohta? Ja... No luultavasti, mutta mä luulen, että tää, jos mä tämmöisen tekisin, niin saattaisi olla kysyntää tälle, joka vei sen torkkupeitonkin. Niin ja sinne valkoisena, no torkkupeittohan oli meillä valkoinen. Niin oli joo. Joo, niin pari kaveria tosta, ne olisi aika avot. Ois aika hieno. Joo, ihana se. Niin tää on yksi mun plan. Onko muita vielä? Eikö sulla ole enempää? Mulla ei nyt just tullut mieleen ideoita, kun näitä keskenään niin paljon. Voi, kysy vaan kuinka paljon, mutta mulla on tässä nyt tää palmikkopaita on nyt niinku sillä, että siinä on langat ja se on niinku päätetty, että sen mä otan niinku sen mä teen seuraavaksi. Eli minkä jälkeen siis? Eli ton pinkin neulatakin jälkeen. Joo. Eikö sä teet tätä raumaneuletta nyt loppuun sitten tässä välissä? No katsotaan. Kun siinä on vaan se 5 kierrosta. No katsotaan, kun siinä on vähän sitä fiksaamista. Ai niin. No. Sitten mä haluaisin ehkä tehdä, mä en tiedä, mä oon nyt vähän 2 vaiheilla. Okay. Mä tykkään tästä Somaknitsin tämmöisestä. Tästä mä puhuin joskus. Tää on kans kaunis. Mutta ja kun mä ajattelin ensin, että tää on kiva, kun tää on siis tästä Satneskaan-linestä. Ai niin, tästä samasta. Joo. Mutta sitten mä mietin. Niin, kun sitä mä mietin. Että toki siihen voi jonkun muunkin langan ottaa, joku, joka olisi saman vahvuuden ja sama. Mutta sitten siinä on taas se idea. Siinä välttämättä sama tyyppisesti. Niin tää tuntuma tämmöistä ihanaa tuntusta. Tää oli tää oli True Love neulepaita Somaknitsiltä. Okei. Okay. Tämmönen. Mä tykkään tästä siis, tää olisi niinku pitkähielinen tämmönen vähän niinku puuvillapaita. Että se ei olisi niin kuuma. Että leveät hihat. Juu. Ja sitten siinä on mun mielestä semmoset, mä en ole ennen tehnyt, mutta semmoset nirkkoreunukset täällä hihoissa. No. Niin se on kanssa aika kiva. Olis, kieltämättä. Joka resori vaan, ja sitten tuo helmassakin on tommonen nirkko. Totta. Ei toikaan olisi hassun video. Niin tää olisi aika kiva semmonen. Ja sitten tää on pitsiä, mutta jos siinä nyt joku toppi laittaa alle, niin tai vaikka valkoinen teepaita. Esimerkiksi. Niin ei se niin läpipintava ole. Minkä värisenä tekisit? Kyllä mä tommosena vaaleena. Niin, en mä tiedä välttämättä ihan vitivalkoisena tekisi, mutta luonnonvalkoinen. Joku semmonen ehkä. Se sopisi kyllä tohon paitaan. Niin. Totta. Ja sit siellä muista tuo kauluksessakin tommonen nirkko. Niin on, joo. Niin tää olisi vähän erilainen. Vähän erilainen. Ei olisi niin villapaita, vaan puuvilla. Aivan. Mutta ei ole kuitenkaan lyhythihainen. Kyllähän meillä on erilaisia vaihtoehtoja. Tää on ehkä, tää on aika nyt niinku semmosella, mutta en mä välttämättä siis, voi olla, että mä nyt katsotaan se palmikkopaita ensin ja sitten jos jouluksi tekisi niitä tyynynpäällisiä. Joo. Kyllä niissä ketkä aikaa menee, nyt rupeaa tekemään. Me tekee joo, ja mä täytyy nyt katsoa kelle kaikille sitten ehtii tekee lahjaksi. Mutta monista täytyy tehdä mekin 2. Niin täytyisi joo. Et sä oikein yhtä kehtaa tehdä. Ei kyllä oikein. Se 2 täytyisi tehdä. Oikein. Saattelee. Joo. Mutta hieno idea. Joo, mutta mun mielestä olisi kiva sellainen, että kun mulla on... Piti kysyä muuten sitä, että miten kun on tyynyn päälle, niin millä se kiinni laitetaan? Onko se vaan ihan suora pötkö, mutta siinä ei ole mitään niin reunassa mitään kiinnitystä? Onko se mitään siitä? Mä en itse asiassa, katsotaan. Mä oon tehnyt kyllä tyynyn päällisiä kankaasta, mutta mulla on vetoketju siellä. Aivan. Niin mieti mikä tossa on. Katsotaan nyt. Onko sulla siinä ohje siellä? Mä googlaan. Tossa kato. Joo. Mun mielestä tää on ihan ilmas ohje. Joo niin, hyvä. Joo on. Missä täällä? Täällä on kato muitakin. Monenmoista ohjetta.
Mutta Lukeeko se missä täällä niin on sen ohjeen? Oppitunnit. Otetaan nyt mitat, langan menekki. Dropsin Nepalista näköjään tehty. Okei. Okay. Se on vaalea harmaa tässä. Niin on joo, niin on joo. Puikko. Ootas nyt, onko tässä joku PDF-tiedosto sitten siitä? Ei kun täälläkö se alkaa? Siinä on ohjetta. Mutta ei tässä kyllä aloita. Onko missään perässä mitään, että miten se päättyy? Viimeistely. Joo. Taita työ kaksin kerran siten, että palmikot ovat keskellä edessä ja keskellä takana. Ompele luomisreuna yhteen. Luomista sinun vuodesta. Aseta sisätyyny. Niitä ommellaan siis. Sinun on tyynykin sisään. Niin, eli tässä ei tule mitään, tässä ei ole mitään, että sä voisit irrottaa sitä. Vaan sanot itse tyynyn sisään. Joo. En nyt välttämättä mutta voisihan voi vähän varjoida, että laittaa siihen reunaan jonkun vaikka napin, vaikka pari nappia, että voi itse laittaa kiinni, se olisi vaikka se ala. Niin, että se niin pystyisi vaikka pesee. Niin, ja sitten mä mietin, että voisihan katsoa, että onko tommosia palmikkotyynyn päällisohjeita niin kuin muualla. Totta. Jos löytyisi joku muu, mutta toi oli mun mielestä vaan semmonen, että yksinkertainen. Niin, ja mä vedin mun silmään. Ihan hieno. Joo. Kyllä. Se on ehkä, mä luulisin, että se sopisi tuohon syksyyn. Miksei? Ja sitten olisi tietysti se, mihin meillä on se ohje. Eli yllättäen Petiteknitin Mobis-Vetar. Ai niin, tämä. Niin se on vielä tekemättä. Se on vielä tekemättä. Aivan. Onko sun langat jo siihen? Ei. Ei mullakaan. Eli se olisi kans kyllä semmonen, että palmikko olisi kyllä nyt tarjolla. Aika monta projektia meillä on. Mulla on periaatteessa toi Mekkoni on ehkä ensi kesää ajateltuna. Ei tälle kesällä enää kerkeä, mutta jos ensi kesäksi saisi sen niin, mutta kannattaisi aloittaa sitten keväällä. Keväällä voisi aloittaa tammikuussa. Niin. Mähän aloitinkin tän tammikuussa. Mä aloitin tammikuun eka päivän. Me ruvettiin tää meillä tekemään silloin. Mitäs me tehtiinkään silloin? Mikä? Mä aloitin tammikuun eka päivä. Varmaan maanantaipaita, kun mä aloitin tekemään silloin. Niin. Vai tekemästä edelleen? Eikö Rauman ei aloittaa, kun mä aloitin muuten silloin? En mä muista. Varmaan. Mutta heti kato, startattiin tammikuun ensimmäinen päivä. Joo. Se oli ihan kiva. Joo. Mutta tää on nyt mulla vähän murheenkryyninä tässä, kun mä en oikein tiedä, mitä tälle voisi tehdä. Ja sitten tosiaan mä tutkin niitä mun lankavarastoja tässä yksi päivä kesälomalla, niin mulla on aika paljon siellä kaikkia merinon jäämiä, ohuita merinon jäämiä, että mä en oikein tiedä, mitä mä niistä, että kun mä oon hirveän huono tekemään mitään jämälankaprojekteja. Niin. Ja toinen jämälankaprojekti, kun meillähän jäi tätä väriä, meillähän jäi sit sitä lilaa väriä. Niin sulla on se ankerpaita siellä jossain. Jos katsotaan, missä on tuolla alla. Tämä, tätä väriä. Ja sitten meillä vähän se suklaa ruskeeta. Niin keksiikö joku meille jonkun hyvän idean? Miten me voitaisiin tehdä niistä 3 väristä? Kaikkia on pikkasen jäljellä. Voidaan ostaa lisääkin niitä vähän se, mutta 3 väriä. Yksi on se suklaa ruskea. Joo, eikö sulla se mukana se... Oliko sulla täällä? Eikö sulla ole se toppilanka niin, taisi ollakin muuten, mä sulla puhuinkin sitä tänään jo. Niin mun mielestä. On se täällä. Hyvä minä. No pidätkö lankaa? Joo. Eli yksi olisi toi väri ja yksi olisi ruskea. Näkyykö tosta parhaiten? Et miten näkyykö tästä kaikki värit? Joo, mitä näistä voitaisiin tehdä? Mikä malli? Niin. Onko kellään mitään ideaa? Tää on vähän niin kuin Trion jäätelöpaketti. Niinhän se on. Mutta kovin paljon mulla ei valkoistakaan jäänyt. No sitä voi ostaa valkoista lisää. Jos semmoinen idea tulee. Ehkä. Kun valkoinen sävy ei kauheasti vaihdukaan. Ei, ja tietysti jos olisi jotain vaikka raidotusta, niin sit se ei näkyisi välttämättä niin paljon. Sitten vaikka se ja sitten on tätä lilaa. Sulla on samat värit kuin mullakin. Meillä on samat värit molemmilla. Joo. Et minkä paidan näistä tekisi? Niin, tai voiko jotain muuta? Tai jotain muuta. Totta. Mä mietin sitäkin, kun toi on puuvilla lankaa. Kyllä. Niin voisiko siitä virkata jotain? No sekin on totta. Esimerkiksi, sitähän voisi vaikka tämmöisiä tämän tyylisiä paloja tehdä. No niitäkin voisi tehdä tietysti. Miet vaan sen kuvio. Siinä on 4 väriä. Tossa. Niin on joo. Mutta jotain... Niin olisi 3. Mutta jotain ton tyylistä. Niin. En tiedä. Ei tiedä. Tai mikä muu ihan tahansa. Ideoita otetaan vastaan. Joo, oliko tässä meidän kaikki niin kuin nämä... Nämä suunnitelmat, tulevaisuuden suunnitelmat. Niin.
Kyllä suunnitelmia aina on ja aina tulee ideoita. Mulla on siis puhelimen muistiossa semmoinen to-do-lista, mitä mä oon... Ja se on varmaan pitkä. Joo, esimerkiksi mä haluaisin tonkin tehdä ton Petty Technitin Stockholmsvetarin. Niin kuin tuplaamuhairista, se olisi aika hieno. Joo. Mä en vielä tiedä siis, haluanko mä sen, niin mun mielestä sitä on sekä V-aukollisena että sit niin kuin pyöreällä. Joo. Se olisi aika hieno. Sitten Somagnitsillä on, mä oon pitkään haaveillut siitä Osimoments-neuletakista, missä se on kanssa muistaakseni tuplaamuhairista voisi tehdä. Taikka sitten toinen oli toi Tropsin Airista. Joo. Oli tehty se, niin missä tässä solmitaan narulla. Joo, sellainen. Se olisi ihan kiva. Joo, totta. Sitä mä vähän oon haaveillut. Mut sitten taas musta on tullut nyt, kun mulla on kaappi alkaa olla täynnä kaikkia itse tehtyjä vaatteita. Niin sen takia mulla on ehkä vähän tullut nyt, että mä haluan muutakin kuin vaatteita. Totta. Että kun muutakin pystyy, että just noin kassit. Niin, vähän erilaista. Ja en mä tiedä, mulla on hirveästi kaikkia ajatuksia, mutta sitten kun... Niin, ja joka huiviakin voisi tehdä. Niin, mutta sitten taas mä oon hirveän huono käyttää Totta, huivia. niin mä mietin, että mäkään hirveästi kyllä käytä huivia missään. Onko sulla huivia? Mulla on siis yksi huivi, minkä mun tytär teki silloin, kun se opetteli, niin semmonen kolmiohuivi. Joo. Ja sitten sit mulla on se yksi kauluri, se semmonen palmikkokauluri, muistan, joo. Se on Somagnitsin suunnittelema. Joo. Olikohan se joku Aurora? Oli Aurora, joo. Mäkin tein mun tytölle pipon ja kaulurin, mutta mä tein vain eri ohjeella vähän. Niin, joo. Silloin. Niin sitä mä oon enemmän käyttänyt, sitä kauluria. Se oli kaunis mun mielestä, mä tykkäsin siitä. Ja sitä tulee niin kuin töissä, kun mäkin oon jonkun verran ulkona. Niin... Sepä se. Ja pakko olla lämpöisesti. Niin. Kyllä. Mutta ei mulla nyt sillä lailla mitään semmoisia suunnitelmia hirveästi ole, että ehkä tommosia peruspaitoja. Niitä. Ja sit mä oon miettinyt just, että vois tehdä jotain aika semmosia niinku edullisia. Että kun nyt nämä monet, mitä mä oon tehnyt, niin kun tääkin vaikka tää Monday Sweatart, niin kuitenkin tää on aika arvokasta lankaa, tää Knitting for Oliven lanka. Joo. Ja sitten mä oon joskus miettinyt, että mä en, kun näitä ei viitti kauhean usein pestäkään, niin en esimerkiksi töissä ihan hirveästi viitti käyttää ne, niin pysty käyttämään sitten jotain. Olen miettinyt, että jostain Tropsin edullisista langoista voisi esimerkiksi ton raumat neuleen tehdä siitä. Elävä esimerkki. Ja sullahan on se kirja, se Niina Laitisen. Joo, niin on, kyllä. Niin mä itse asiassa lainasin sen kerran kirjastosta. Okei. Ja mietin, no sielläkin oli ihan kivoja semmosia kaarrokepaitoja. Joo. Että ne olisi semmosia niinku edullisista langoista. Niin, totta. Että niitä niinku raskis käyttää töissä. Niin, ettei haittaa vaikka tulisi vähän maitotahroja. Niin. Tai muuta vastaavaa ruokaa. Niin. Totta. Niin se tahriintuminen ei haittaisi niin paljon. Sepä. Ja esimerkiksi se Tropsin Karisma on mun mielestä ollut tosi hyvää lankaa. Se ei mene miksikään. Ei, se on kuitenkin tiukkaa ja semmoista hyvää. Joo. Mutta meillä on tässä aika paljon mietittävää kaiken muista pähkinää purtavaksi ja mä odotan teiltäkin sieltä jotain kommenttia, joku seuraa. Eli voi laittaa sinne videon alle kommenttia. Että haluatteko te vielä tällaisia videoita? Niin. Tämä on tämmöinen ensimmäinen pläjäys. Joo, että katsotaan kuinka on jatkoa. Kyllä. Näihin tunnelmiin ja kuviin. Nähdään seuraavassa videossa. No niin, moikka!